Siinäpä se. Käyrän myrskyttyä uusilla öljyillä. Tästä tämäkin. Ruutiakin tästä siirtyy. Tuonne. Jaa. Hyvä. Ei onneksi haise polttoöljylle. Tai siis aineelle. Mitä se on? Niin. Siirtää. Katso. Voi jättä, tämä on kans niin hieno tänne. Hapettunut nyt jo. Mutta tää on kyllä niin mahtava. Tuossa on jostakin... Ei se nyt näy, saatana. Siellä on kuitenkin tuota... Jostakin Fordin lohkosta repästy. Siis romulavalta löysin. Ja täällä on jarrukki päällä, voi helvetti. Varmahan on jumis. Niin. Jostakin romikselta löysin lohkon ja siinä oli... Mä menisin tehdä pöydän siitä, mutta ei, siitä on varmahan katiskan painoksi värkkiä sitten. Mutta... Niin, että siitä sai sitten tuollaisen kiertokangen sinne. Niin onko täällä virtoja? Niin, sai telineen kiertokangista tuon komiasti. Jää täällä on näköjensä. Tää tuo, ettei hyppää aivan heti ala. Ei kun ylä. Lähtisikö? Ikään kuin. Antaa sen nyt siinä käydä hörskyttää hetken aikaa. Niin, tosiaan tähän arvelin. Jos kattelis, että minkämoinen öljytilanne täällä vaihteistus on, niin vaikka vaihteellis niitä tai jotakin sitä luokkaa, mutta niin mä koneeseen tähän jo vaihdoinkin tossa toissapäivänä. Ei oo kyllä minkäännäköistä videota tullut mistä aiheesta. Et nyt jotakin. Tästä se jonkin sortin esittelyvideokin tehdä. Sellainen kunnallinen, jotta... Vaikkei tässä nyt mitään ihmeellistä esiteltävää oo. Lukuun ottamatta. Näitä on pikkujuttuja. Vähän noita imuvuotoja tässä vissiin on jonkin verran kuitenkin. Vaikka mä niitä nyt paikkasinkin, menin kaverin työ ja... Sellainen talli, se ei tarvinnut pimeä sitten tässä pihalla tehdä, niin siellä talli. Otettiin tuo... Mikä tuo noin 1.1, vähän niinku kaasari, se nyt otettiin siitä helvettihin ja vairon tiivisten sinne, olisi kyllä niin pehun näköinenkin, että ihmekä jos vaikka vuotais. Paperi sinne ja liimat molempiin puoliin. Vähän paremmaksi tuli. Kyllä se vissiin vähän. Se kato tahtoo vain tukehtua, kun painaa kaasun pohjahan, jotta saa ilmaa niin paljon, mutta... Huomaa, että hetken aikaa seisonut tosiaan yhden päivän jo tyhjäkännillä vain ollut rauhallisesti, kun on ajanut, niin se on kerännyt kondensiovettä tuonne, kun on aivan märkän. Piitti vanhaa poljettaa kovin lujo. Itse asiassa voisin katsoa vaikka, että lataako tuo, koska siitä nyt on, se on vähän niinku monipuolinen tuo juttu, lataako se vai ei. Tuokin on vain sen takia tuos, kun mä suutinta tuolta yritin tuota vähän aukausta, että jos se olisi vain niin paskainen, kun mä laitan tuonne tuon suodattimeen ja siellä on vähän jonkin verran sellaista kakelia, niin
jotta jos siellä olisi suutin vain tukas, mutta en minä ainakaan nähnyt. Vähän niinku siinä sitten kun joutuu sahalla, kun siinä nyt oli vähän muutama eksodus. Ehkä mä voisin siitä sitten joskus toimittaa vähän myöhemmin. Lataako tämä? Lataa. 13. Hyviä hommia. Niin joutuu tästä vaan antaa apuvirtaa. Niin kuin huomasit, niin tuolla viu. Vähän laiskasti pyöritti. Niin. Tai eikö se ole sitä ladannut vain tarpeeksi, vaikka siellä kuitenkin kierroksia oli koneessa. Niin tuollainen tiivistys siellä oli. Oppelissa. Kuinkas päin se oli? Se oli näin päin. Niinku sanoisinko, että hyvän näköön. Mutta. Joo. Ajellaan nyt tämä tästä pois, niin. Tuli löyhänoloinen kytkin. Pelellä kattonut ajamahan, niin on niin. Mihinkähän mä ajaa sinne naapurin puolelle? Ei saatana, ei vielä taita. Kyllä nyt yks kunniarinki pitää käydä heittämässä. Pitkähän aikahan tuolla tälläkään ajanut mä. Joku päivä sitten kävin tällä tuossa pienen lenkin heittämässä. Voi jukeli tähde, kun aina ajanut ne autolla, kun on kortin saanut, niin aivan mahdottoman järkyttävää ajaa. Ei siis sillä huono, vaan siis niinku, mitenkä tällä se ollaan tohtinut ajaa kaasupohjais, kun to ajoo. Nyt meni niinku, tuntuu aivan miesten hommalta, kun ajoo tällä niinku niin lujaa, kun tämä vain kulki. Sitten kun olemme näissä kulukikin niinku niin perkeleen lujaa, jotta tahtanut sielu sietää. Vielä on vissiin vähän vilipoinen kylmä kone, kun tuo lykkäs tuollaista mielenkiintoista väristä. Joo, eiköhän. Mäkään se on siinä. Ainakin mun puolesta voisi olla. On tosta pihas sitten vähän enemmän tilaa. Antaa sen nyt käydä siinä itseänsä lämpöiseksi niin, että kylmää konetta sammutellaan. Mutta tästäkin nyt, jos vain sitten muistaa ja kerkiä, niin tästäkin voisi tehdä sitten jonkinnäköistä videota. Tuolla on muuten se akku muuten, joo. Se pitää suurestaan se vähän herätellä, kun se tahtaa olla nyt, kun tätä silloin sahas. Ja niin. Sattuneesta syystä, niin se vähän sitten tahtoo hiipua. Niin. Nää on vähän niinku melkein paloo koko paska, mutta voin sitten siinä, jos mä tein tästä sen esittelyvideon, niin mä voin sitten siitä sen toimitella sen story, että kuinka hassusti meinaskaan käydä. Mutta joo, mä nyt rupian punteeraamaan ja katsomaan täältä näitä öljyjä kohdillensa, koska vois vaihtaa näitä ja näin poispäin, mutta juu. Täällähän on lämmin. Katsellaan.